ja ampua pakenevat vangit! Minulla on vanki ja se pitää viedä kenttäoikeuteen niin kuin virallinen käskymäärä. Oli muuten kummempi homma, kun ensimmäistä kertaa teikäläisiä törmättiin. Tähän puhutte suomea. Näin kun piti tulla ryssiä ajamaan. Mitä sillä saarella tapahtui? Miksi kerron nimesi? Se on erilainen. Kuten minä. Entä se nimi? Tänne tuodaan roskaväkeä veristen ruumiiden ääreltä. Tappamista ilman katumusta. Verraiset suspiis. Pojan nimi on Reino. Auttaisit itseäsi ja kertoisit mitä oot tehnyt.